Tervetuloa puheena podcastiin. Tänään keskustellaan ilmastonmuutoksesta ja ympäristöasioista. Ja vieraana meillä on kirjailija ja ympäristöaktivisti Risto Isomäki ja sijoittaja ja yrittäjä Juri Engström. Tervetuloa molemmille. Kiitos. Kiitos. Ja Risto, sulta on tuossa joitain vuosia sitten tullut tämmöinen kirja kuin Miten Suomi pysäyttää ilmastonmuutoksen. Ja siitä on nyt tullut pokkariversio nyt tässä ihan hiljattain, niin Haluatko vielä lyhyesti avata, että mikä tämän sun kirjan ydinteesi on ja mistä tässä kirjassa on kysymys? No toi kirjan nimi on tietysti provokatoorinen, koska en enemmän oikeasti väitä, että Suomi voisi hoitaa koko ilmastoongelman kuntoon koko muun maailman puolesta. Mutta mä sanoisin, että tuo nimi ei liiottele ollenkaan niin paljon kuin voisi kuvitella – koska suomalaisilla yrityksillä ja tutkimuslaitoksilla ja yliopistoilla on itse asiassa kymmeniä sellaisia uusia tekniikoita kehitteillä, joilla saattaa olla erittäin suuri maailmanlaajuinen merkitys ilmastonmuutoksen torjumisessa. Ja itse asiassa tuon kirjan perusteesi on se, että on tietysti tärkeää Ajatella myös meidän omien päästöjen vähentämistä, mutta että me ollaan ehkä keskitytty pikkasen liikaa siihen, koska Suomi on kuitenkin tämmöinen pieni teknologinen suurvalta. Ja kun meillä on näin paljon kaikkea kiinnostavaa kehitellä, niin meidän pitäisi ajatella tätä ongelmaa enemmän koko maailman päästöjen vähentämisen kautta, koska jos me keskitytään siihen, niin silloin me voidaan myös myydä tätä uutta ilmasto- ja ympäristöteknologiaa kaikkialle maailmaan ja ansaita sillä hyvin paljon rahaa. Sitä voi jopa tulla keskeisin osa meidän taloudellista selkärankaa pitkälle tulevaisuuteen. Joo. Minkälaisen vastaanoton tämä kirja on saanut? Itse asiassa se on saanut pääsääntöisesti erittäin hyvän vastaanoton ehkä erityisesti yritysten puolelta, siis jotkut yritykset on poiminut siitä jonkin verran ideoitakin. se on synnyttänyt muutamia ihan merkittäviäkin tuloksia. Tietysti siinä on joitakin semmoisia asioita, joista mä olen aika eri mieltä kuin Suomen hallitus tai hallituspuolueet. Esimerkiksi mä en usko siihen, että että sähköautojen tulevaisuus on liittiumakuissa, vaan mä luulen, että se on natriumakuissa tai tietyissä muissa uusissa akkuteknologioissa. Ja meillä satsataan nyt liikaa tähän liittiumteknologiaan, joka mun nähdäkseni jää jossakin vaiheessa pois käytössä muutamista syistä. Ja, ja tietysti tämä ei ollut semmoinen viesti, mistä hallituspuolueet on ollut mielissään. Joo, no miten, mitäs Jyri, sä sitten taas yritysmaailman puolella aktiivisesti, niin miltä tämä tilanne sun vinkkelistä näyttäytyy? Niin, siis sijoittajahan on määritelmän mukaan ammattioptimisti. Ja kyllä mä, kuten Ristokin, niin on nykyisin itse niin kuin, kutsun itseäni niin ilmastoratkaisuoptimistiksi sen takia, että nyt on tapahtunut niin merkittäviä muutoksia tässä, josta varmaan nyt olisi hyvä keskustella, jotka ikään kuin mun mielestä ikään kuin siirtää niin kuin, tavallaan että painopistettä tai miten sen nyt sanoisi, että niin et, et, niin tavallaan pelin säännötkin ehkä jopa vähän muuttunut. Ja, ää, olennaista meille nyt on se, että me ikään kuin ymmärretään, että meillä niin kuin yksilöillä oikeasti on merkitystä ja valtaa paljon enemmän kuin mun mielestä tässä viimeisen kymmenen vuoden aikana on ollut sellainen vähän niin kuin ö, joka tuutista on tungettu meille tätä ilmastonmuutosta ja sitten on tullut sellainen olo, että ei ihminen sillä pysty yks, yksinään mitään tekemään ja loppupeleissä kaikki kuitenkin riippuu jostain Kiinasta. Ja toi on ollut ehkä mullakin vähän ö, niin kuin sellainen asenne siihen, mutta ei enää. Ja en tiedä, Risto, miten sä kommentoisit, tuota, mutta sanotaan, että mulla se näkyy erityisesti siinä niin ruokavalioasioina. Se näkyy rahan käytössä, mikä on muuten sellainen asia, mikä usein unohtuu ja haluaisin keskustella tässäkin. Ja sitten tietysti myös tällaisena hiilen sitomis- ja muina uusina tekniikoina. Mutta meillä on niinku ihan uusi paletti tällaisia välineitä, mitkä ei vielä ollut saatavilla ihan muutamakaan vuosi sitten. Ihan yksilöinä siis. Mitä me pystytään nyt tekemään kuluttajina? olen aika pitkälle samaa mieltä tuosta. Ensinnäkin meillä on nyt hirveän paljon parempi tämmöinen teknologinen arsenaali kuin mitä oli, oli vielä kymmenen vuotta sitten olemassa. Mukaan lukien tai niin kuin kaikkein tärkeimpiä yksittäisiä asioita on se, että energia-alalla on tapahtunut hyvin iso vallankumous. Aurinkosähköstä ja tuulisähköstä on tullut melkein kaikkialla maapallolla jo niin kuin halvimmat tavat tuottaa sähköä, ja niiden hinta suhteessa kilpaileviin energiamuotoihin tulee jatkossa vain laskemaan. Ja Sitten meillä on paljon muuta. Hirveän monella alalla on. Tullut hyvin merkittäviä uusia tapoja pienentää kasvihuonekaasujen päästöjä, joita, joita ei vielä vähän aikaa sitten ollut olemassakaan. Sitten me ollaan tosiaan ymmärretty, että sillä, minkälaista ruokaa me syödään, on itse asiassa todennäköisesti jopa ratkaiseva merkitys tässä, tässä asiassa. Osittain sen takia, että lihan ja muiden eläinperäisten tuotteiden tuotanto ihmisten ruoaksi tuottaa suuremman osan kasvihuonekaasujen päästöstä, kuin me ollaan kuviteltu. Mutta, mutta ennen kaikkea sen takia, että jos ihmiset alkaa eri puolilla maapalloa suoda, syödä vähemmän lihaa – ja muita eläinperäisiä tuotteita ja korvata niitä tämmöisillä erilaisilla kasveista – tai bakteerien tuottamista, proteiinista tai sienistä valmistetuilla niin – korvikkeille, joita on yhä, yhä vaikeampi erottaa näistä aidoista tuotteista, niin meillä vapautuu valtavia määriä maapinta-alaa muita käyttöjä varten. Semmoisia maita, jotka nyt on tavattoman tuottamattomassa käytössä, niin kuin laidunmaina ja rehupeltoina. Esimerkiksi Brasiliassahan, niin kuin eläintuotannon piirissä oleva maa, tuottaa tyypillisesti muutamia kiloja lihaa per hehtaari per vuosi, mikä on aivan käsittämättömän pieni, pieni tuotto sille maalalle. Ja, ja Brasiliassa jos, muuten mä huomasin just äh, artikkelin, äh, on valtavan paljon ollut äh, ihan nyt viime vuoden aikana jo äh, kasvanut kasvissyöjien määrä ihan Brasiliassakin, että tota, oliko se kaksinkertaistunut. Se oli mulle äh, uusi tieto, mutta se on erittäin... Joo. Erittäin hyvä asia, koska Brasiliassa nykyinen maankäyttö on niin kuin erityisen älytöntä. Joo. Ja Brasiliassa sitten, jos näitä tämmöisiä karjalaitumiksi ähm, muutettuja entisiä sademetsiä aletaan ottaa toisiin käyttöön, niin yhdellä hehtaarilla voidaan tuottaa hirveästi kaikkea muuta, millä voidaan, voidaan sitten korvata fossiilisia polttoaineita ja sementtiä ja metallia. Joo, niin toi ehkä toi, ja ä, sun toi kirja, toi Ruoka, ilmasto ja terveys, mitä mä suosittelen muuten lämpimästi kaikille kuulijoille, ä, jonka mä itse just luin, niin ä, tosi hyvin avasi just että miten paljon itse asiassa me pystytään tuottamaan, sanotaan vaikka kasvattamalla palmuja tai ä, muita tällaisia ikään kuin kerroksissa, isojen sademetsäpuiden ikään kuin varjossa, niin pystytään ikään kuin tuottamaan valtava määrä kaikkea sellaisia tarvikkeita, mitkä ei liity suoraan esimerkiksi ruokaan, vaan jotka korvaa käytännössä öljypohjaisia muoveja ja muuta. ja Ettei niin kuin tavallaan rajoitu, kun puhutaan ikään kuin viljelystä, tällaisesta uudenlaisesta maankäytöstä, mikä tietysti liittyy siihen, että kasvatetaan kasveja, siis viljellään ää, niin kuin aina pelkästään nimenomaan just ruokaan, ää, vaikka tietysti ruoka on se ehkä se avain siinä, koska se maa on nyt juuri tällä hetkellä ää, niin kuin eläinkarjan kasvatuksen käytössä, ää, mutta siinä samalla ikään kuin hoidetaan ää, monia muitakin ää, materiaali ää, tavallaan niin tuotanto ratkaisuja, mitkä nyt tällä hetkellä perustuu niin, jos katsoo nyt ympärilleen, niin helposti tulee semmoinen tietty epätoivo, jos niin rupeaa miettimään sitä, että mikä kaikki me tällä hetkellä tehdään fossiilista polttoaineista muukin kuin valtaosa energiasta. Koska me tehdään tällä hetkellä 70 tai 75 prosenttia kaikista meidän vaatteista, kaikki, kaikki muovit, joita on kaikkialla meidän ympärillä – kaikki se tulee tehdään öljystä, eli, eli niin kuin bensiinin ja kerosiinin ja diiselöljyn jalostuksen sivutuotteena ylijäävästä tämmöistä öljyn raskaamista ja öljy muodostaa melkein kaiken, tai niin kuin hyvin, hyvin ison osan kaiken kemian teollisuuden niin raaka-ainepohjasta. kun katsotaan ulos ikkunasta, niin – esimerkiksi kaikki kadut on päällystetty asfaltilla, jossa on pitumia, joka on tämmöinen yksi öljyn raskas jaos. Ja, ja niin tota, tehdään pääsääntöisesti betonista. Äh, betonin eli sementin valmistaminen tuottaa 8 prosenttia meidän hiilidioksidipäästöistä ja sitä, sitä on niin kuin pidetty aika vaativana niin kuin ongelmana, vaikeasti ratkaistavina ongelmana kaikkialla meidän ympärillä on valtavia määriä terästä ja muita metalleja, joiden tuotanto aiheuttaa hyvin paljon kasvihuonekaasupäästöjä. Pelkästään teräksen tuotanto on 8 prosenttia meidän hiilipäästöistä. Eli kun siis saman verran kuin betonia. Karkeasti saman verran. Eli kun rupeaa miettimään, että millä me nämä korvataan, niin se tuntuu ehkä äkkiä epätoivoiselta ennen kuin muistaa sen, että kaikki muovit tehtiin aikanaan puusta ja muusta biomassasta. Ensimmäiset muovit tehtiin, tehtiin, tällä tavalla ja niiden tuotannossa siirryttiin öljyyn vasta, kun syntyi tämmöinen hyvin suurisuuntainen nykyaikainen öljynjalostus, ja joka rupesi tuottamaan kun sivutuotteena melkein ilmaisia jätteitä valtavasta määrin. Niin joo, se öljyhän tavallaan kate tulee ihan muualta niin. kuin näistä, ö, näistä niinku side että se tulee esimerkiksi lentokonekerosiinista mun käsittääkseni, mikä on tosi hyvä katteista. Niin, se on, se on sen ketjun tuottaviin niinku, tuottavin osa, mutta, mut myös meillä oli puuhun perustuvia vaatekuituja, ennen kuin meillä oli öljypohjaisia vaatekuituja. Me oikeastaan melkein... Ja tätäkin on tulossa niin, nyt niinku esimerkiksi suomalainen niin on tulossa, tulossa, takaisin suuressa mittakaavassa. Me pystyttäisiin kaikki tämä Tekemään niin kuin jälleen puusta ja muusta biomassasta. Me niin kuin asfaltissa käytetty pituumi korvaamaan puun ligniinillä. Me pystytään tekemään puusta hiilikuituja, joilla, joilla voidaan korvata hyvin suuri osa teräksestä ja muista metallista. Ja jos niitä käytetään yhdessä muiden raaka-aineiden kanssa, niillä pystytään niin kuin korvaamaan rakennusteollisuudessa myös valtaosa betonista. Eli meillä on näitä vastauksia ole, olemassa ja tämä nykyaikainen biotalous on hyvin keskeinen osa sitä tapaa, millä me pystytään meidän hiilidioksidipäästöt nollaamaan. Mutta tämä meidän ruokavalion muutos on ikään kuin välttämätön edellytys sille, että me pystytään luomaan tämmöinen nykyaikainen biotalous, koska se vaatii myös valtavan määrän pinta-alaa. Eli semmoisia maaloja, millä me viljellään kaikki näiden tuotteiden raaka-aineet. Ja jos me ruvetaan viljelemään niitä jäljellä olevilla sademetsäalueilla tai ruohomailla tai soilla, niin sitten me joudutaan entistä hankalampaan tilanteeseen, koska jos näitä maita otetaan suuressa mittakaavassa viljelyyn, niin niiden maaperästä vapautuu valtavia määriä hiilidioksidia. Eli tämä itse asiassa lopputulos on negatiivinen. Mutta jos, jos me otetaan käyttöön, niin kuin sanotaan kolmannes puolet niistä pinta-aloista, jotka nyt on laidunmaita tai rehupeltoja, niin se tarkoittaa sitä, että meidän pitää, pitää, syödä, saada suurempi osa ravinnostamme niin suoremmin kasvisperäisinä mm -hmm. ruokina. Mm mutta kukaan ei välttämättä huomaakaan, että jotain tapahtuu. Me todennäköisesti syödään terveellisempää ja parempaa ruokaa sen, sen jälkeen, mutta, mutta me pystytään tätä kautta ratkaisemaan erittäin iso osa koko ilmasto -angelmasta. Joo, niin tämähän on, tämä on just näin, että tämä on ehkä sellainen eka asia, mikä sanotaan, että jos mä ajattelen itseäni tämmöisenä ilmastojunttina, joka lentelee Kaliforniaan ja, ja tuota, syö lihaa ja osaa just, just kokata makaronilaatikkoa lapsille. Nyt niin sehän öö, on niin kuin piru hankala, kun lähinnä sitä vaan potee sellaista syyllisyyttä silloin, kun viitsii. Mutta sitten jossain vaiheessa täytyy sekin ikään kuin hylätä, koska pitää vaan jatkaa, ettei masennu niin elämää ja kokata lisää makaronilaatikkoa, koska lapset on nälkäisiä. Mutta nyt niin kun, jos ottaa sen makaronilaatikonkin esimerkiksi, niin öö, ja tätä ei nyt vielä ole tätä tuotetta Suomessa, mutta esimerkiksi Kaliforniassa mä käytän sellaista kuin Just Egg, mistä mainitsinkin sulla Risto, joka on siis käytännössä, mä tein kokeenkin meidän 13-vuotiaille, että mä tein niin äh, munaa, se on siis kananmunaa, kasvispohjaista kananmunaa, äh, mikä on hyvin vaikea erottaa normaalista kananmunasta. Äh, niin tällaisena, mä munakokkeli itse asiassa meidän lapsille ja kokeili, miten normaalista munasta, mä, niin mä katsoin, niin ei ne oikeastaan pystynyt erottamaan sitä. Niin, et, ja sitten meillä on vaikkapa, sanotaan nyt vaikka Beyond Meat, äh, jauhelihaa tai äh, pihveä, pihvejä, jotka käytännössä niin, äh, maistuu vaikka makaronilaatikossa jälleen kerran täysin äh, samalta kuin jauheliha. Äh, ja meillä on tietysti kaurapohjaiset maidot, ja muitakin, esimerkiksi kasvupähkinän pohjaisia, niin että sä pystyt, ja juustotkin on hyvin niin kuin, tulossa tuolta, niin, niin tekemään, niin kuin mä pystyn nyt tekemään näitä perinne suomalaisruokia täysin käytännössä vegaanisti, ilman että niissä on havaittavaa makueroa tai valmistustekniikassa tarvii muuttaa oikeastaan mitään muuta kuin vaan käydä kaupan hyllyt valitsemassa sen kananmunan sijasta se just egg tai sen jauhelihapakkauksen sijasta se Beyond Meat jauhelihapakkaus, joka näyttääkin ihan samalta. Niin tämä on niinku ehkä ollut mulle sellainen tajunnan ajatus, että kun silloin niinku ymmärtää sen, että, aha, että meidän ei tarvitse jollain tavalla ikään kuin kaikkea niinku oppia laittamaan ihan uudenlaista vaikka kasvisruokavaliota, joka edellyttää aivan niinku uusia taitoja ja reseptejä ja makutottumuksia. Et tässä on niinku sellainen, tää on niinku, tää on mahdoton painottaa riittävästi, koska se yksinkertaisesti vaan kuluttajille nyt on niinku riittävän helppoa ja edullista. Niin Sitten kun ajattelee, että on just mitä sä kuvasit toi, mikä mun mielestä noissa sun kirjoissa, ja sen takia mä nimenomaan just suosittelen sitä, että niinku sitä ajattelee, että no joo, että tämä on tavallaan ihan hyvä asia, että kiva kun näin nyt voi tehdä, mutta kun se ei ole vaan näin, vaan toi on, niinku, on niinku sellainen ajolähtötilanne, että meidän on niinku ikään kuin aivan... Ää, järjettömän tärkeää, niin kuin just nyt, lopettaa se sen jauhelihan ostaminen ja aloittaa se sen Beyond Meat-jauhelihan ostaminen tämän ajolähtötilanteen takia. Että siellä on taustalla tämä, että me ei niin kuin pystytä muuten, kun me oikeasti siirrytään näihin ö, biopolttoaineisiin ja erinäköisiin niin biokasvispohjaisiin, ikään kuin öljyn korvikkeisiin ö, Mä uskon, että se tulee tapahtumaan, koska siinä on vain niin valtava drive tällä hetkellä. Niin se riski on just tämä, että jos me ei samanaikaisesti vähennetä meidän lihankulutusta ja eläinperäisten tuotteiden kulutusta, niin me ollaan niin kuin vielä huonommassa jamassa sen takia, että silloin me ruvetaan hakemaan niitä alueita, mitkä me tarvitaan tähän viljelyyn, joka sinänsä on niin kuin hyvä bisnestä ja ihan varmasti tapahtuu. Niin just sieltä koskemattomasta luonnosta tai mitä meillä on vielä jäljellä, mitä meidän pitäisi suojella. <tökset> tässä on tavallaan niin – riskinä se, että onnistumalla vain puolittain me itse asiassa ajaudutaan ajasta niin allikkoon. Se on just noin kuin sanot. Tämä ajolähtötilanne on tässä hyvä termi. Mä, meillä on aika paljon – sellaisia osa-alueita tässä ilmasto-ongelmissa, mä, mihin mä en näe mitään muuta ratkaisua kuin – tämän tien, koska jos me, jos me niin kuin halutaan korvata kaikki se, mitä me tällä hetkellä tehdään öljystä, niin ei meillä ole hirveän paljon erilaisia vaihtoehtoisia raaka-ainepohjaa. Useimmissa tapauksissa me sanoisin, että se ainoa vaihtoehtoinen tapa tehdä ne, tai ainoa vaihtoehtoinen raaka-ainepohja, mikä meillä on, niin se on puu ja muu biomassa. Mutta jos me tarvitaan sitä hirveän paljon enemmän, niin meidän me tarvitaan jostakin nykyisin, nykyisin, käytössä olevasta tuotannosta se tila, ettei ettei tosiaan syntyisi tämmöistä ennennäkemätöntä ekologista katastrofia, joka sitten myös entisestään vahvistaisi ilmastonmuutosta sen takia, että metsäsoiden ja ruohonmaiden ja metsien maaperästä vapautuisi niin paljon hiiltä ilmakehään. Mm. Mutta se Zastek on tosi jännittävä. Mä oon vähän kateellinen kaikille kalifornialaisille sen takia, koska se näyttää todella – hyvältä tuotteelta. Itse asiassa, jos joku K-ryhmän tai S-ryhmän ihminen kuuntelee tätä, niin mä toivoisin, että te noteraisitte tämän nimen Justec ja tsekkaisitte, onko sitä mahdollista ruveta tuomaan Suomeen ja Eurooppaan jonkun ajan kuluessa, koska mä oon aika varma siitä, että siitä tulisi Ihan varmasti hyvin samaa tavalla kuin suosittu toi, tuote. Vaikka just näin Impossible Foods ja Beyond Meat, nehän on yleistynyt. Niitä näkee muuhamman, että s saa. Ja, ja tota niin, Suomessakin on, on niin kovaa osaamista ja kehittelyä näissä ää, erinäköisissä. Mun mielestä se tuo, on vähän outo sana, mutta siinä on tietysti se just että siinä ei niin kuin muutu se sellainen oma makutottumus, eikä tarvi oppia niin uusia taitoja. Ää, ja meillähän on, on niin kuin just, on juustot, kananmuna, että se ei ole pelkkä se liha, ää, itse asiassa mikä tässä on ollut se ongelma, vaan se on tämä niin kuin koko konstellaatio. Niissä on niin kuin jokaisessa, mm. ö, on nyt te, mä olin just esimerkiksi pitelemässä kädessä, niin, ö, myös sellaista kuin, niin kuin vaikka nahkaa, mitä käytetään kuitenkin vielä, vaikka on paljon keinonahkaa, niin siis on myös näitä niin labras kasvatettuja eläinsoluperäisiä tuotteita, jotka on niin kuin vielä lähempänä ö, ikään kuin eläimen Äh, niin kuin makusta ja näköstä ja tuntusta. Äh, ne on ehkä vähän kauempana vielä, mutta et, et meillä on niin kuin todella niin kuin ihan uusi auto äh, ja niin kuin joka kategoriassa tällaisia Just ei nyt tulossa. Tämä on myös tosi mielenkiintoinen kysymys, että, että missä vaiheessa tulee mahdolliseksi ostaa jauhelihaa, joka on siis lihaa, mutta se on vain laboratoriossa valmistettua lihaa, et, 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 Jännäks, tai jännä nähdä sitten. Öm, yksi vertaus tuli mieleen, että mitä, mitä te ajattelette tämmöisestä, että jos, jos miettii nyt vaikka autoteollisuutta, niin Tesla on tällä hetkellä siellä aika voimakkaassa nousussa ja sitten Teslan, voisiko sanoa, imussa on sitten muutkin valmistajat, autonvalmistajat, alkanut tekemään sähköautoja ja sitten on muita merkkejä kanssa, jotka keskittyy pelkästään, pelkästään sähköautojen valmistamiseen, mutta Teslalla se ajatus ei ole ollut se, että ne nyt tekee maailman parhaan sähköauton, vaan niiden ajatus on ollut se, että ne tekee maailman parhaan auton, joka nyt sitten ikään kuin sattuu olemaan sähköautosivussa. Ja, ja toki, toki tota, ähm, tämä on yksi asia, mistä, mistä Elon Musk on sanonut äh, avoimesti, että, että se, se ikään kuin tiekartta tai polku äh, tässä auton valmistuksessa on ollut semmoinen, että ensin tehdään tämmöinen premium-tuote, joka on kallis, joka, joka tota, on vain pienelle kohderyhmälle ja sitten sen avulla pystytään rahoittamaan sitten vähän halvemman auton valmistusta ja sitten lopulta tähtäimessä on se, että miten voidaan tehdä tämmöisiä halpoja kaikille sopivia sähköautoja, joissa jo, jo, sitten hinnan ei lähtökohtaisesti pitäisi olla aina kynnyskysymys. Ja, ja, tota, siinä säätös on se, että et, et jos, jos ostaa auton, niin silloin se teknologia on niin hyvä, että kenelläkään ei ole enää mitään syytä olla ostamatta sitä sähköautoa. Niin näkisittekö te, että voisiko tässä ruoantuotannossa olla kans vähän samanlainen kehityskulku? Että nämä tuotteet aluksi on ehkä pienemmälle kohderyhmälle, ne saattaa olla vähän kalliimpia, mutta sitten ajan myötä niin, sitten ne lähtisi jotenkin, jotenkin yleistymään – Sä sitä tästä No itse asiassa mä luulen, että Risto varmaan saa sanoa tuohon tarkemmin, mutta että se ei toimi ihan samalla tavalla, koska niiden ei edes tarvi olla kalliimpia öö, kovin pitkään. <laughs> et, et tota, ne on usein aika edullisia itse asiassa valmistajana, raaka-aineet on edullisia. Siin on, siinä on siinä alussa, kun on tämmöisiä hyvin pienen volyymin tuotteita, niin niiden valmistuksessa ja jakelussa on, on tämmöisiä. Niin kuin lisäkustannuksia, jotka tulee siitä, että niitä tuotetaan niin pieninä määrinä. Mutta me ollaan niin kuin menossa tästä vaiheesta jo ohi melkein kaikissa tuotteissa. Ja, ja no, tämä keinoliha on vielä vähän, vähän eri vaiheessa. Sitään, kun kysyt, että milloin, milloin niin kuin aito keinoliha tulee markkinoille, niin nythän se tuli viime vuonna kai jo Singaporessa, niin kuin tämmöiset kananuketit ensimmäisen. Ja, ja, sen hinta on laskenut ihan hirveällä vauhdilla niin kuin tavallisen lihan hintaa kohti. Ja ennuste on, että, että niin kuin tänä vuonna tai ensi vuonna rupeaa tulemaan semmoisia aitoja keinolihatuotteita, jotka on saman kuin, kun aito liha. Ja, ja nyt ja, kun puhutaan niin onko nämä siis semmoisia niin kuin laboratoriossa kasvatettuja no, vai? Joo, aidolla keinonlihalla mä tarkoitin just soluviljelmien tuottamaa lihaa, joka on siis täsmälleen samanlaista lihaa, just niin kuin, niin kuin oikea liha, just niin kuin sanoit, ja joka ei ole tavallaan tämmöistä lihan jäljitelmää, joka on tehty sieniproteiinista, tai bakteeriproteiinista tai kasvisproteiinista, joita niitäkin on yhä useammin hmm. hyvin vaikea sokkotesteissä erottaa oikeasta lihasta, joo. mutta aito, aito liha ei millään, millään, oleellisella tavalla eroa, eroa mitenkään sitä oikeasta lihasta, paitsi mm. että sitä ei ole kasvatettu eläimessä. Vaan mä olin solulihaan. ihan varma, että me tarvitaan ja itsekin, niin äh, olen niin tavallaan sit seurannut vaikka mielestä näitä keinolihaa, just siis siis eläinperäisiä äh, soluviljelmä niin liha äh, startupeja, kunnes on vaan todennut, että olin väärässä. Että itse asiassa nämä kasvispohjaiset – Näissä on sitten vielä tämä terveysvaikutuspuoli. Et ne on toki usein terveellisempiä kuin ihan eläimessä kasvatettu ö, liha, niin vaikka lihassolut, <coughs> mutta nämä on usein huomattavasti kuitenkin vielä sitä keinolihaakin terveellisempiä, nämä kasvispohjaiset lihat tai ö, niinku korviketuotteet. Ja mä sanoisin, että tästä ja Risto, mä tiedän, että säkin katsoit sen. Netflixissä on, tällainen ö, Hollywood näiden huipputuottajien ö, tekemä leffa nähtävillä kuin Game Changers. Ja moni on varmaan ehkä nähnytkin sen Netflixissä, mutta mä suosittelen, jos ette ole, koska se ajaa todella hyvin, niin kuin, aina minulle mulle himaan niin sanotusti tämän pointsin siitä, että tämä on niin kuin myös ö, minkä tahansa tällaisen performanssilähtöisen ajattelun näkökulmasta tämä kasvispohjainen ikään kuin ruokavalio niin, kuin niin paljon kovempi tavallaan, että siitä vaan saa niin paljon enemmän irti kuin eläinperäisestä vastaavista ruuista. Tavallaan se on järjettänyt. Se on vähän niin kuin tämä just tämä, missä sanoit tässä Teslan tapauksessa, että kyllä mäkin tykkään ajaa kovaa ja niinku, ä, musta on hauskaa ja nopeilla autoilla, ä, vaikka mä itse en ehkä miksikään niinku auto-harrastajaksi kutsuiskaan, niin et kyllä mä niinku na nautin niinku Teslalla ajamisesta, ä, ainakin jossain radalla, sanotaan näin, mutta tota, niin, niin, et se on vaan näin, ja sitten tässä on ihan vastaavasti kyse näissä, näissä ruoka-asioissa, että et näillä on niinku vaan niin paljon kovempi, ikään kuin performanssi vähän niin kuin kaikilla mittareilla. Ne on edullisempi tuottaa, niillä on tietysti niin järjettömän paljon ihan kohtuuttoman niin kuin iso ero ilmaston minkään tai tällaisessa sanotaan vaikka niin kuin muille el el niin kuin elollisille olennoille tuotettavan kärsimyksen pohjalta, mutta sitten ihan vaan äh, tällaisena, niin että mitä sä sisälle laitat, jos sä ei vähänkään välitä omasta terveydestäsi ajatteluskirkkaudesta, unesta, äh, ihmissuhteista, äh, masennuksesta, kaikista näistä, niin, niin on niin moni syitä äh, syödä näin. <tosikin> tämä saa, mutta on osa sitä optimistia, mikä mulla on, että, että tämä on koko keskustelu, missä on, puhutaan ilmastokriisistä, niin tämän takia mä itse niinku olen ruvennut käyttämään tätä termiä ilmastoratkaisuoptimismi, koska tämä on niinku pelkkää mahdollisuutta. Tämä on niin pelkkää plussaa, joka innostaa just sen takia muakin, että mä niin aktiivisesti olen ruvennut vaikka alussa, niin teki mieli, mutta ei millään viitsinyt sijoittaa tällaisiin asioihin, koska tuntuu, että ei ne kuitenkaan, ne on vaan tällaista feel goodia, että se raha varmasti häviää, että tulee tappioita, niin on ruvennut aktiivisesti sijoittaa näihin myös siksi, koska nyt mä näen sen, että nämä on vaan yksinkertaisesti parempi, Ja se on vähän niin kuin siinä Teslassa tai jossain Applen iPhoneissa, että kun sen tuotteen näkee ja ymmärtää, että kautta, tämä on vaan yksinkertaisesti parempi, niin sen tietää, että vähän aikaa siinä menee, mutta se voittaa. <coughs> Mä oon tosi kiitollinen Jyrille, että sä antoi vinkin siitä Game Changers-leffasta, koska se on erittäin hyvä elokuva, mikä pitäisi ehdottomasti esittää kaikissa maailman maissa ainakin yhdellä TV-kanavalla. Se alleviivaa tosi loistavalla tavalla joitakin, joitakin sellaisia asioita, joiden takia kasvisruoka on... on niin hirveän paljon terveellisempää kuin liharuoka. Ja sitten sit nämä esimerkit, joilla se demonstroi sen vaikutuksen, niin ne on tämmöisiä niin kuin huippuurheilijoita ja, ja niin voimanostajia ja muita. Ja ne on tavattoman dramaattisia ja hienoja ne esimerkit. Esimerkiksi semmoinen, missä, missä siinä on tämmöinen varmaan todennäköisesti maailman vahvin mies, joka niin työntää ison henkilöauton yksinään kaataa ison henkilöauton, uskomaton suoritus. Ja sitten siinä on sellainen kohtaus, missä se kantaa suurempaa painoa kuin yksikään ihminen ikinä on kantanut, 555 kiloa. Aivan käsittämätön suoritus, ja sitten se huutaa siinä lopuksi Vegan Bauer. <coughs> <tämänlykkäriin> <coughs> <tämänlykkäriin> Niin Siinä on ehkä just tämä, että tässä on niin kuin, äh, paljon isommasta asiasta kysymys kuin teknologiasta. Tai edes rahasta, kun tämä on niin kuin ihmisten identiteetistä, tietysti. Puhutaan siitä, mäkin muistan, että joku Enzo Ferrari sanoi, että sähköautot vain kuolleen ruumiin yli tai näin. Ja, ja, ja tässä niin kuin tietysti ruokavaliossa on vielä enemmän ehkä kun on jotain mitä sä laitat sisään, että kyllä sen kuuluu olla se rasvanen pihvi. Ja mä ymmärrän sen, niin itsestänikin ja olen kasvanut sellaisessa niin kuin kulttuurissa omien, omien niin isoisieni kanssa vaikka, että miten se kuuluu siihen se makkaraan, siihen saunaan. Ni, mutta tässä ehkä tämä Game Changers just aika hienolta tuo esiin sen, että tämä on niin kuin vähän niin kuin tällainen Elon Muskin Cybertruck, että okei, no jos sä haluat olla todella kova jätkä ja todella niin kuin, monster trucki laajalla, niin itse asiassa siinäkin, siinä tapauksessa nimenomaan todennäköisesti uh, haluaisit tällaisen sähkökäyttöisen. <tum> <tum> niin Tuosta tulee just mieleen se, että juuri just niin kuin juuri sanoit, niin että et ruokailu on tosi henkilökohtainen asia ja se on just osa, osa identiteettiä tai ainakin, että se voi olla osa identiteettiä, niin sitä just ajattelee, että se olisi silloin hyvä, että, äh, et jos sit ihmiset haluaa syödä lihaa. Riippumatta nyt siitä, että mitkä, mitkä sitten ne terveysvaikutukset on ja miten, miten tavallaan itse ihmiset itse kokee niitä, niin kuitenkin sitten sille lihallekin olisi sitten se ö, ekologisempi vaihtoehto sitten kanssa. Niin no, ehkä se graafisin kohta tässä leffassa, niin kun siirrytään seuraavaan asiaan vielä, ainakin mun 13-vuotiaille pojille ja tytöille oli tämä, missä mitataan näitä amerikkalaisten jalkapalloilijoiden nuorten miesten yöllisiä erektioita. Siis sitä ei tehdä mitenkään pornografisella tavalla, vaan semmoisella huomaamattomalla laitteella, joka on niiden housujen alle. Joka kuitenkin mittaa, mittaa että miten voimalliset ja pitkäkestoiset erektiot nämä, nämä kundeilla tulee, jotka tietysti suhtautuu asiaan lievästi sanottuna skeptisesti. Mutta hätkähti siitä tuloksesta, koska, koska niin kuin sellaisen päivän jälkeisenä yönä, jolloin oli syönyt, tai sellaisen päivän jälkeisenä yönä, jolloin oli syönyt kasvisruokaa, niin oli yön aikana kolmesta viiteen kertaan pidempi aika erektio päällä, ja se oli huomattavasti voimakkaampi kaikilla kuin, semmoisen päivän jälkeen, jolloin ne oli syönyt niin kuin ison annoksen liharuokaa. Tietysti jos ajattelee, niin, ö, mitä siellä verisuonissa liikkuu, niin mistä se reaktiokin niin kuin virtansa saa, niin sehän on siitä, että ö, veripump, niin kuin, lihakset ja verisuonet pumppaa verta voimallisesti ja tehokkaasti, niin, niin kuin, tämä kaikki tavallaan niin osalta vaan alleviivaa sitä, että nämä liittyy näihin mun mielestä niin kuin hauskaalla tavalla, joskus aika vitsikkäälläkin tavalla näihin niin kuin, nimenomaan niin kuin meidän vaikka just äh, nyt kaikki ollaan tässä jätkiä, niin, niin kuin miehiseen identiteettiin ja viriliteettiin ja voimaan ja lihasten kokoa ja niin, kuin niin kuin oikein näihin, kaikkein äijämäisimpiin asioihin. Ja se on äh, hieno tavallaan markkinointikikka, jos ajattelee, että miten me on ikään kuin kasvettu sellaisessa mediassa, mikä väheksyy äh, niitä asioita, jotka tavallaan, jos sitten vaan niin katsoo tieteen näkökulmasta, niin on nimenomaan niitä asioita, jotka antaa meille näitä ominaisuuksia, eli kasvispohjaiset niin ruoat ja juomat. Mut yksi asia, joka liittyy ravinnon terveysvaikutuksiin on, ja mikä on tärkeää ymmärtää, että että nykyään kun lukee tiedotusvälineitä, niin ne viestit on usein hyvin ristiriitaisia ja tulee vastaan myös paljon, paljon tämmöisiä jossa tutkimustuloksia, joissa epäilläänkin sitä, että onko se liha lihan suominen kuitenkaan niin epäterveellistä ja liittyykö siihen syöpäriskiä ja niin poispäin. Ja silloin kun lukee tällaisia lehdistä, niin kannattaa kiinnittää huomiota siihen, että miten suuria ihmismääriä ne tutkimustulokset koskee. Koska on aika, aika paljon tämmöisiä tutkimuksia, jotka itse asiassa on tehty vähän manipulatiivisesti, joilla on, on niin kuin lihateollisuutta ja muita tahoja rahoittajana takana. Ja ne rakennetaan ne tutkimuksen asetelmat sillä tavalla, että niistä, niistä syntyy epäselviä tuloksia tai sen suuntaisia tuloksia kuin mitä mitä halutaan. Esimerkiksi nyt on maailman lehdistössä ollut aika näkyvästi semmoinen tutkimus, joka on osoittanut sen, että osoittanut lainausmerkeissä, että, että ei tämä tämmöinen Atkinsin dietti välttämättä aiheutakaan syöpää ja ei se välttämättä olekaan niin vaarallinen sydäm, sydämelle. Ei se ehkä aiheutakaan niin paljon sydänkohtauksia kuin on ajateltu. Mutta siinä on 128 ihmistä, jotka siinä on ollut mukana siinä tutkimuksessa. Jos katsoo sellaisia tutkimuksia, jotka on esimerkiksi tämmöisiä niin kuin analyysejä puolesta miljoonasta ravinnon terveysvaikutuksia koskevasta tutkimuksesta tai puolesta miljoonasta tutkimuksesta, jotka on yrittänyt selvittää, minkälaisia yhteyksiä syövän ja ja ruokailutottumuksien välillä on, niin niiden viesti on ihan ykselitteisesti aina se, että mitä enemmän kasvisperäistä ravintoa syöt ja mitä vähemmän eläinperäistä ravintoa, niin sitä, sitä pienempi syöpäriski sulla on. Ennen kaikkea sitä pienempi sydän- ja verisuonitautien riski on ja diabetes kakkosen riski ja niin poispäin. Niin, eikö, eikö jos me jos katsotaan tota, maailman pitkäikäisimpiä ihmisiä, onko se nyt joku tietty Japanin saari? Okinawa. Okina, niin, niin, mm. niin totta mun ymmärtääkseni siellä ei mitenkään ihan hirveästi syödä punaista lihaa. No se on ollut 2 prosenttia eläinperäisiä tuotteita, se perinteinen okinavalainen dietti. Nyt se on, nyt se on vähän enemmän. Se on, se on ilmeisesti niin maapallon terveellisin tunnettu dietti. Varmasti siis tässä voi olla myös kysymys siitä, että, että on ihan geneettisiä taipumuksia pitkäikäisyydelle ja, ja näin. Mutta mut jotenkin silti mun mielestä voi, se on Annetaan, että se on ainakin ihan relevantti kysymys, että, että jos maailman pitkäikäisimmät ihmiset syö tietyllä tavalla, niin ehkä se ruokavaliossakin silloin voi olla joku pointti. Mm. Ja se, Mä lisään tuohon vielä sen, että äh, tässä on niin kuin internet äh, yllättävä isos roolissa. Et, mä näin, että me ollaan, ja nyt tietysti koronan aikana, niin jengi Suomessakin on alkanut tilaamaan vaikkapa ruoat verkosta – K-kaupalla esimerkiksi on mun mielestä sangen toimiva verkko, ää, tällainen site, mistä pystyy tilaamaan kotiin kuljetettuna tai niin, että hakee sen sieltä lokerosta. Mekin ollaan sijoittajia esimerkiksi sellaisessa ranskalaisessa aika isoksi jo kasvaneessa nettitilaus, ruokat, ää, jonka nimi on Jao, Joe, j o 2 vfr niin tota, mä vaan näen niistä, kun mä näen niitä sit sitä dataa, että mitä jengi, mitä jengi käyttää sitä ja mitä se kasvaa ja että tota, kun, ja joku sanoi tästä just muuten esimerkiksi näin, että jännää, kun nyt Voltissa näkee, että mikä sen lihan alkuperämaa on, että käytän, alan siirtynyt niinku tilaamaan Voltista vaan näitä suomalaista alkuperää olevia vaikkapa kiinalaisista ravintoloista, niin kuin jos tilaa jotain härkkää tai muuta missä, niin, niin, tässä on vähän sama, että nämä niin kuin helpottaa sen, että esimerkiksi siinä Joe's, yllättävän iso määrä ihmisistä äh, niin kuin tavallaan huomaa ja sitten vaihtaa, että ne alkaakin ottaa niitä sanotaan niin kuin vaikka ilmastoystävällisiä ruokia. Ja sitten se tavallaan se algoritmi valitsee sulle niitä, kun sä tiedät, että sä tykkää tietyistä vaikka, en tiedä, pastoista ja whatever. Et se, tavallaan niin kuin, äh, sitä mukaan, kun se sellainen äh, perinteinen tapa myöskin niin shoppailla ruokia, äh, ja tietysti se liittyy myös ravintolaissa, mitä käy, niin on niin kuin tavallaan alkanut siirtyä näihin voltteihin ja tämmöisiin, mistä me hankitaan se, niin että me ei välttämättä aina vaan ikään kuin mennä sinne ja sitten rapita vähän päätä siellä S-marketissa, että otetaanko me nyt tätä vai tota hyllyä. Niin, niin se niin kuin algoritmit pystyy alkamaan optimoimaan meille sitä ihan eri tavalla, joka helpottaa jälleen kerran sitä meidän niin kuin valintaa siitä, että me ei aina jakseta lukea kaiken maailman merkintöjä jonkun pakkauksen sivusta, mutta tietokoneet tietää ne ja ne pystyy ikään kuin nämä nopeasti tällaiset asiat ratkaisee meidän puolesta. Niin se on niin osa tätä tekijää, että ei ole pelkästään se, että meillä on niin mun mielestä tapahtumassa sellainen dramaattinen muutos, että me ikään kuin aletaan ymmärtää se, että tämä ei ole pelkästään, niinku, että ne on jotakin terveellisempiä, minkä kyllähän kaikki sen on tiettyjä niin vaikka kuin pitkään, mutta sehän, sehän ne niin kuin inspiroi, vaan että se on itse asiassa niin kuin, ää, tällaisen niin performanssin kannalta niin kuin olennainen niin kuin, ikään kuin kilpailuetu vähän niin, kuin, niin sanotusti, että et sun niin kuin, lihakset vaan kasvaa nopeammin ja sun erektio vaan on niin kuin, hemmetin paljon niin kuin, tiukempi, ää, kun sä käytät näitä aineita. Ää, ja Itse asiassa niiden aineiden hankkiminen on niin kuin muutaman klikkauksen, että sä vaan asetat sen niin kuin preferenssiksi siis jossain, niin sun ei tarvitse niin miettiä sitä, että se ei ole niin kuin enää niin työlästä. Niin kaikki nämä tällaiset, mitkä on mun mielestä ikään kuin kymmenien vuosien aikana tässä niin kuin, vähän niin kuin tämä ää, eläinperäisten tuotteiden teollisuus onnistunut ikään kuin kääntämään itselleen edullisiksi. <laughs> se on sama kuin tämä, että okei Tesla on hieno auto, mutta eihän sitä kannata ostaa kun bensaa, se millä myydään vaan bensaa, eihän niistä saa sähköä. Niin, tässä on pikkasen samasta kysymys, niin se näkee jo nyt. Ja Suomessakin on tämä Tesla ja Latausverkosto, niin Supercharge reita tulossa nyt niin kuin vauhdilla. Niin Sitten kun se rupeaa muuttumaan, niin kuinka nopeasti se itse asiassa flippaat, äh, niin tämä, on niin kuin, tämä innostaa mua, että mä näen niin kuin, äh, tällaisessa pääomasijoittamisessa uudestaan ja uudestaan sen, että miten niin kuin hämmästyttävän pienet äh, muutokset näissä niin kuin pääoman niin kuin virroissa, saattaa, niillä on tällaisia kerrannaisvaikutuksia, ne on vähän niin kuin tällaisia kaosteorian niin perhosefektityyppisiä. Että ne joskus, ei aina, mutta aika usein ne lähtee niin kuin kertaantumaan, että niissä on positiivista feedbackia. Eli että mä otan esimerkiksi vaikka sen, että jos sä, mä näen tämän meidän omista firmoista, jotka on startupeja, niin kuin vaikka Tesla, että, että Teslan on aluksi ja oli tavattoman kallista saada lainaa pankeilta, koska tarvii lainaa, että voi rakentaa tehtaita, missä sitten niitä akkuja niitä autoja valmistetaan. Sen takia justiin, että pankit ei ikään kuin uskoneet siihen, että siellä on kysyntää ja piti sitä riski, lainatusta, koska voi olla, että Tesla menee konkkaan ja sitten pankit jää ilman rahojaan. Mutta sitten kun ää, pikkasen, niin kuin muutamia, mutta tietysti mä itsekin sanoin, että en mä tykännyt niistä alun Tesloista ja melkein on ollut niin kuin tästä kauhean niin kuin debatti, että ne ei näytä hienolta ja whatever, ne ei ole yhtä hienoja kuin jotkut, pitäisi kuitenkin olla eurooppalaisia autoja ja tällaista jotain näin, mutta sitten kun ajattelee, että se itse asiassa sitten on kysymys siitä, vaan siinä on siitä, kenelle sä annat sen pääoman, että autokin maksaa aika paljon. Sama juttu näissä ruuissa, että jos sä katsot, että miten paljon sä käytät vuodessa vaikka rahaa maitoon, niin jos sä siirrät sen pääoman vaikkapa kauramaitoon, niin se itse asiassa sillä on, sillä on paljon isompi merkitys sillä euromäärällä kuin sillä, että kuinka monta kiloa hiilidioksidia tämä maito nyt on, niin kuin tämä kauramaito ehkä säästänyt tai tullut. Et, et siitä on kysymys, koska se sä pääomitat silloin sitä kauramaitovalmistajaa, valmistajaa, joka pystyy nyt saamaan lainaa pankeelta, todennäköisesti edullisemmin kuin se on aikaisemmin saanut, koska se voi näyttää, että sen ja kysyntä on niin – tällaisessa kasvukäyrässä ja ne projisoi eteenpäin sitä, että okei, vaikka se on nyt tosi pientä, niin se on kasvanut. Tämä on vähän sama kuin tämä, että mä oon ihan varma, että Brasiliassa se on vieläkin se kasvissyöjien määrä – absoluuttisesti suhteessa lihansyöjiin todennäköisesti häviävän pieni. Mutta koska se on ruvennut kasvamaan nopeasti, niin sitten kun sitä projisoi niin aina pankkeista niin – taloudessa tehdään niin 5-6 vuotta eteenpäin, niin nähdään, että, aha, että se kasvaa nyt niin hemmetin kovaa, että se on itse asiassa jo aika nopeasti aika iso määrä. Niin sitten sä tiedät, jos sä oot pankki tai sä oot sijoittaja, tai millään tavalla tekemisissä niin kuin pääomien kanssa, että nyt sun kannattaa lainottaa, sun kannattaa sijoittaa tähän, koska se kasvaa nopeasti. Ja ö, Yleensä sitten taas vastaavasti, jos katsoo näitä, ö, oli ne sitten ö, eläinperäisiä niin kuin valmistajia – tai sanotaan nyt vaikka autoteollisuudesta tai missään ää, äh, niin kuin tai muualla niin kuin tällaisia perinteisiä valmistajia, ne ei kasva läheskään yhtä nopeasti. tämä on se toinen asia, mikä minua innostaa ja kiinnostaa, että jos te haluatte vaikuttaa, niin miettikää sitä enemmän kuin sitä, että laskee jotain tiettyä hiilidioksidin niin kuin jalanjälkeä, niin sitä tehdään niin rahojen ja pääoman niin kuin ikään kuin kerranaisvaikutuksia, koska vaikka ne on pieni, niin ei tarvitse kuin muutama tuhat ihmistä, jotka alkaa käyttää jotain just eggia. Niin se antaa niille dramaattisen niin neuvottelun niin siinä vaiheessa, kun ne yrittää skaalata sitä omaa tuotantoa ja tehdä sitä niin kuin saatavammaksi sitten, kun ne neuvottelee näitä rahoitusmekanismeista. Tämä on minusta hirveän tärkeä pointti, että miten niin kuin pieni määrä tämmöisiä tietoisia kuluttajia pystyy joskus auttamaan niin kuin uusia tärkeitä tuotteita markkinoille just tuon mekanismin kautta. Ja sitten kun ne rupeaa saamaan sitä mittakaavaitua, niin niin hinnat rupeaa myös laskeen ja, ja se vaikutus voi olla – Aika dramaattinen pitkän päälle. Kaikkein huikeimpia esimerkkejä on tietysti aurinkopaneelit. Tai ensimmäinen aurinkopaneelien niin kuin ostaja oli, oli niin kuin NASA ja muut tämmöiset niin avaruusluotaimia ja satelliitteja, avaruuteen lähettävät taot. Vuonna 1970 meillä oli ehkä 10 kilowattia aurinkopaneeliä ja kaikki oli asennettu maata kiertäville radoille tai, tai avaruusluotaimiin, jotka lähetettiin kauemmiksi. Sitten kun tuli öljykriisi 73 niin tuli kysyntää niin kuin Yhdysvalloissa ennen kaikkea niin kuin selvästi suuremmalle määrälle aurinkopaneelia hypättiin noin viiteen megawattiin. Sitten kun, sitten kun Saksassa tilanteessa, jossa aurinkopaneelit alkoivat olla jo jonkin verran halvempia, niiden, niiden asentamista – niin kuin kotitalouksien ja kerrostalojen omille katoille ja yritysten omille katoille ruvettiin tukemaan tämmöisellä syöttötarifilla, niin päästiin viiteen gigawattiin, eli miljoona kertaa isommalle tasolle kuin millä oltiin oltu silloin vuonna 70. Ja sen seurauksena aurinkopaneelista tuli, tai tuotantosarjat kasvoi niin paljon, että aurinkopaneelista tuli halvin tapa tuottaa sähköä sähköverkon ulkopuolella olevilla alueilla melkein kaikkialla maailmassa. Ja sitten se räjähti ja, ja tuli yhä useampia semmoisia tilanteita, missä aurinkopaneelit on älyttömän kannattava investointi. Nyt me ollaan ehkä tuhannessa kikavatissa tai hyvin lähellä tuotta gigawattia ja ennusteet siitä, että paljonko meillä on aurinkopaneeleja vuonna 2050, niin asennettua tehoa liikkuu tällä hetkellä mun mielestä 30 ja 70 teravatin välillä. Mm. Eli, eli se on taas, eli niin, kuin, niin kuin puhutaan ö, hyppäyksestä skaalassa. Niin, siis, siis kuitenkin vajassa, montako vuotta siinä nyt on mennyt, siis 80 vuotta väliä ja lähdetään niin viidestä kilowatista ja saatetaan päätyä 70 teravattiin, eli siis niin kuin 12 miljardia kertaa suurempaan että niin siis saattaa olla paljon enemmän kuin se 70 terawattia sitten lopulta, koska tähän mennessä aina ennusteet on ollut liian varovaisia. Tässä, tässä näissä niin kuin vegaanisten elintarvikkeiden tuotannossa ei tapahdu näin huikeita hinnan ja volyymin nousuja ehkä, mutta siinä tapahtuu tietysti jotain pikkasen vastaavaa, koska usein ne on aluksi pikkasen kalliimpia, mutta sitten – kun ne saavuttaa sen mittakaavaedun, niin sitten niitä tulee hirveän paljon halvempia, koska ne, ne niin kuin, ähm, tuotanto… PANOKSET on niin hirveän paljon pienempiä. Ei tarvita ihmisiä, jotka, jotka juoksevat siellä navetassa, eikä tarvita navettoja, joita lämmit, mitään lämmittää. Ja ei tarvita kymmenkertaista määrää rehua verrattuna siihen lopputulokseen, vaan se voidaan tehdä suoraan siitä, siitä niin kuin alkuperäistä raaka aineista eikä, eikä tarvitse valtavaa määrää vettä eläimille ja niin poispäin. Ja sitten myös näille niin kuin vanhanaikaisille tuotteille, niin ne, niiden ne tuotanto ei vaan kasva hitaammin, vaan jossakin vaiheessa ne rupeaa kärsimään kaikesta, kaikista niistä ongelmista, mitä niin kuin taantuville tuotannon aloille tulee, siis niin kasvavista kustannuksista, joita tulee aina silloin, kun tuotanto ei enää kasvakkaan vaan rupeaa pienenemään. Joo, tuosta on hyvä esimerkki, mikä musta näkyy jo nyt, että me ollaan sijoitettu sellaiseen Running Tide-nimiseen firmaan, joka siis äh, on Pohjois-Amerikan suurin äh, ostereiden äh, ja simpukoiden kasvattaja. Eli se on tällaista niin kuin, öö, osterit ja simpukat, toisin kuin oikeastaan juuri mitkään muut eläimet, öö, nehän on syötäviä, eli se on oikeita eläinproteiinia, mutta ne ikään kuin luontaisesti kasvaa tällaisissa tiiviissä yhteisöissä, öö, missä voi olla miljoonia tai jopa miljardeja ikään kuin, niin kuin eliöitä, jotka on vähän niin kuin koraliriutat niin kiinni toisessaan tiivisti. Jos ajattelee vaikka, vertaa vaikka, sanotaan nyt vaikka loheen, jota tietysti nykyisin vaikka Norjassa niin on paljon tätä lohifarmausta, niin tota, lohihan on vaeltava kala. Eli se on täysin niin luonnotonta yrittää pitää lohta tällaisessa niin kuin tavallaan lohifarmissa. Mutta sitten taas joku simpukka tai osteri, niin soveltuu äärettömän hyvin sellaiseen niin kuin mittavaan, skaalautuvaan, itse asiassa täysin automatisoituun, robotisoituun, missä ihminen ei juuri tarvitse edes koskea siihen. Niin tota, ja sit mukava yllätys on myös se, että osterit ovat itse asiassa hiilinegatiivisia, koska ne sitoo niiden kuoreen hiiltä ilmakehästä, kun ne kasvattaa sitä kuorta. Ö, yksi osteri muistaakseni noin 12 grammaa hiiltä sit tosiaan sen kuoreen, ö, ö, eli enemmänkin. Niin, tota, mut, tästä lähdettiin liikkeelle, mutta sitten tämä sama ö, kaveri ö, nimeltään Marty Odlin, joka on niinku, tavallaan rupesi rakentaa tätä osteribisnestä, niin huomasi, että itse asiassa ö, merilevää hän pystyy ikään kuin tavallaan sillä tavalla sitomaan hiiltä, että kasvattaa merilevää ja sitten upottaa sitä syvälle meren pohjaan kilometrien syvyyteen. Ää, mitä on itse asiassa, jos miten se öljy, se raakoöljy, mitä me niin kuin louhitaan tällä hetkellä, vuoriöljy, niin kuin mistä se on ää, hyvin suurelta osin lähtöisin, niin se on näistä miljoonia vuosia sitten olleista valtameristä, missä eliöt, levä, ää, niin kuin plankton on pikkuhiljaa ää, uponnut sinne pohjaan ja sitten muuttunut öljyksi. Ja tätä me nyt on ikään kuin pumpattu tätä siis kasvispohjasta tai tällaista eläinperäistä kamaa, mitä sitten on niin kuin poltettu ilmakehäiksi. Niin? Niin tässä on niin kuin vähän niin negatiivisesti, että käännetäänkin se koko juttu toisin päin ja ruvetaan ikään kuin tekemään öljyä <tämmöinen> upottamalla äh, levää miljoonia äh, kiloja tavallaan niin kuin merenpohjaan, missä se ehkä lopulta muuttuu öljyksi, koska me tiedetään, että siellä se pysyy hyvin pitkään, tuhansia vuosia, ehkä jopa miljoonia vuosia, ehkä kunnes meri joskus kuivuu. Niin, mutta sitten tällaisessa niin kuin kuviossa, niin, öö, Esimerkiksi öljy, että siinä on nyt miten niin kuin näitä levää, sitten tällaisia, ne on tällaisia pojuja, missä levää kasvaa, mitkä kelluu merivirroissa ja sitten niin osuessaan niin sopivaan kohtaan, missä levä on kasvanut riittävän isoksi, noin 100 kiloa hiiltä yksi tällainen leväpoju sitoo, niin sitten se ikään kuin luonnostaan painavaamman takia uppoaa ja me seurataan sitten satelliiteilla itse asiassa suomalaisen Aissain tutkasatelliitteillä näitä pojuja, että tiedetään, että mihin ne on uponnut ja kuinka monta niitä on missäkin niiden lähettäminen ja kasvattaminen skaalassa edellyttää on itse asiassa öljytankkereita, jotka on siis laivoja, isoja laivoja, missä pystytään tavallaan kasvattamaan se levä siihen pisteeseen, että se lähetetään niistä mereen. Niin öljytankkereiden hinnat on pudonnut dramaattisesti sen takia, että nyt niin kuin maailmassa nähdään se, että tulevaisuudessa kulutetaan vähemmän öljyä. Että se mahdollistaa sitten taas jollekin startupille niin running-taidille niin me tarvitaan varmaan 30 tällaista öljytankkeria ja muutetaan ne levän jotka sitten tavallaan osallistuu käänteisesti niin kuin öljyn tuotantoon <laughs> uudessa roolissa. Niin Tämä on niin kuin yksi visio, missä vaan näkyy se, että ja kun nämä pääomasuhteet muuttuu, niin näitä ikään kuin pystytään rupeamaan hyödyntämään ihan uudella tavalla näitä alunperin perin vaikkapa just fossiilisten polttoaineiden valmistukseen ja kuljetukseen tuotettuja teknologioita niin kuin tällaiseen ilmastonegatiiviseen toimintaan tai anteeksi hiilinegatiiviseen. Siirryttiin tavallaan toiseen hyvin tärkeiseen teemaan, eli siihen, että me ei varmaan kuitenkaan tässä päästöjen vähentämisessä minkään skenaarion mukaan päästä eteenpäin niin nopeasti, että me pystyttäisiin tämä ongelma ratkaisemaan pelkästään päästöjä vähentämällä enää, vaan meidän täytyy eri tavoin ottaa myös osa sitä hiilestä, mikä me ollaan jo laskettu ilmakehään pois sieltä. Ja me tarvittaisiin niinku erilaisia, tai me tarvitaan jonkinlainen mielellään aika laaja valikoima erilaisia keinoja, millä me voitaisiin tätä tehdä ja myös tämmöiset mereen liittyvät mahdollisuudet on niin kuin erittäin lupaavia ja kiinnostavia. Se, mistä on eniten tähän mennessä puhuttu, on, on niin kuin metsien pinta-alan lisääminen ja puiden kasvattaminen suuremmaksi, millä voidaan ilman muuta – hoitaa niin kuin iso osa, osa niistä päästöistä kuntoon, mitä me ei muulla, muulla tavalla pystytä eliminoimaan, mutta, mutta nyt kun me ollaan päästetty tämä ongelma pikkasen ehkä liian pitkälle jo, niin meillä on monilla alueilla näihin näin niin metsiin liittyvien hiilensidontaohjelmien kanssa sellainen ongelma, että myös Metsiin tehtyjen hiilivarastojen, tai niihin, niihin kohdistuvat riskit kasvaa. Et meillä on aikaisempaa suurempi metsäpaloriski tai, tai niin kuin myrskytuhoriski, niin kuin hyönteistuhoriski. Tämä on Et, ehkä muuten sellainen, mikä olisi hyvä vielä niin kuin selvittää. Et tämähän on tällainen overshoot-ongelma, että me ollaan jo ikään kuin nyt äh, tuotettu liikaa, ja sitä on pakko poistaa sitä hiilidioksidin ilmakästä. Se ei niin kuin riitä se, että me vain äh, vähennetään näitä päästöjä, niin kuin sä olit just sanomassa. Mutta äh, jos nyt ajattelee, niin äh, miten sä Risto, niin kiteyttäisit sen, että mitkä on ne niinku tavallaan konkreettiset – kaikkein niinku tärkeimmät toimet, mitä suomalaiset voi tehdä? Tämä on aika paha kysymys niin näitä muutamassa minuutissa. Tää muutoksen edistäminen Suomessa ja muualla on, on niin kuin ehkä se kaikkein tärkein yksittäinen asia. Sen rinnalla pitää kehittää niin kuin tämmöisiä erilaisia tapoja niin kuin poistaa hiilidioksidia ilmakehästä niin, että tuotetaan puuta ja muuta biomassaa ja sitten säilytään se jollakin tavalla pitkäksi aikaa. Me tarvittaisiin paljon enemmän laajempi kirjo tähän liittyviä pilottiprojekteja sekä liittyen meriin että liittyen maa-alueisiin, koska meidän pitää kuitenkin poistaa aika paljon hiilidioksidia ilmakehästä ennen kuin me päästään siis kasvatus ja sitten kun ne puut kuolee, niiden säilyminen sen sijaan, että ne lahoaisi. Niin, mutta se voi olla, olla myös muunlaisen biomassan säilymistä pitkäksi aikaa. Ei, ei kannata ajatella pelkästään kasvavia puita, vaan voitais, koska niin kuin kasvaviin puihin voi varastoida vain hyvin rajallisen määrän hiiltä. Mutta sanotaan, että jos me tehdään niin sellaisia varastoja, joihin me sullotaan tiukasti esimerkiksi 10 metriä korkeita kasoja puita, ja sitten suojataan ne maavedeltä ja, ja sateelta jollakin halvalla vesikatolla, niin pystytään kullekin hehtaarille varastoimaan sata kertaa suurempi määrä. Siis halkopinoja. Hiilta. No tavallaan erilaisia halkopinoja, mutta halvemmalla. Ja tehty, jotka ja, voi koostua on, mistä tahansa biomassasta. Et meillähän on Suomessa mieletön osaaminen tällaisessa metsä, metsä niin kuin teknologiassa, joka pystyy tehokkaasti kaatamaan puita ja oksimaan ja pinoamaan niitä. Meillähän on niin, niin kuin varat täynnä näitä tukkipinoja. Mutta mut Suomi, Suomi ei voi yksinään tuottaa sitä kaikkea puuta, mitä tähän tarvitaan, mutta mutta me voitaisiin niinku ehdottaa jotain yhteistyötä Venäjälle, joka, jolle täytyisi varmaan maksaa sitä jotakin, mutta se voi silti olla hyvin halpa tapa hoitaa iso Mitä iso Mitä sitten ihan nyt, jos, jos, miettii tämän puumateriaalin tai puumassan käyttämistä sitten rakennusteollisuudessa, jolloin, jolloin, se ei olisi pelkästään, että sitä nyt varastoidaan jonnekin vaan silleen, että se on myytävä tuote. Se on myös, myös järkevää, mutta toistaiseksi niin ne niin kuin volyymit, mitä uuteen puurakentamiseen ollaan saatu sidottua, ne on ollut hirveän, ne on ollut häviävän pieni osa siitä ratkaisusta. Silläkin alueella kannattaa tehdä paljon enemmän ja niin paljon kuin voidaan, mutta, mutta sen lisäksi tarvitaan täydentäviä ratkaisuja. Eli ää, jos nyt yksi sellainen asia, mikä mä poimin tuosta itse tuosta ruokailmasta terveyskirjasta oli se, että suosi syödessäsi ää, asioita, mitkä kasvaa puissa – Eli tästä näkökulmasta esimerkiksi pähkinät. No se on kaikkein hiilinegatiivisinta syömistä, koska, koska monet pähkinät tulee itse asiassa erittäin suurikokoisiksi kasvavista puista. Mä oon ruvennut tämän luettua niin, niin oikeasti mm. niin kuin tilaamaan K-kaupan netti, netti, <laughs> tuolta palstalta aina noita kaiken näköisiä pähkinöitä ja laittaa niitä jokaiseen salaattiin. Tämä on niin ollut mulle ainakin sellainen oivallus, eikä pelkästään väkeä, kun, sit, ajattelee, niin kyllähän se nyt tietää, että mitkä asiat kasvaa puissa. Niin mun mielestä oli nerokas, on yllättävän paljon. nerokas ohje. Jes, mutta nyt nahutusaika on tullut tässä näin päätökseen. Musta tuntuu, että tästä aiheesta olisi kyllä voinut toisenkin tunnin ihan hyvin, hyvin keskustella ja varmaan pitää jatkaakin. Mutta Risto ja Jyri, oikein paljon kiitoksia teille. Ja kiitoksia kaikille katselijoille ja kuuntelijoille. Pistäkää ihmeessä kommentteja tuban puolelle, mitä te ajattelette näistä, näistä teemoista ja me nähdään ensi jaksossa.